Testataan vähän uutta syöttötuolia, joo. Eikö maistukin ruoka hyvältä uudessa tuolissa? En huomaa eroa. Sama mössöä. Ja seuraava Otto. Joo poika, me tiedetään, että sun kuuluu tossa ei se huitoo kamalasti, mutta silti me toivotaan, että sä et huitois. Sillä mekin ollaan vähän ristiriitaisia, joo. Niin ollaan. Kyllä, joo. Kyllä. Onks bataatti Nannaa? Haluaako äiti kommentoida tähän jotakin? Haluaako äiti kuvaan? Ei halua. Selvä. No niin, vähän sä siellä makaat. No niin, täältä tulisi vähän ylemmäksi, kato. Mä nyt oikein saa selkääni vielä suoraksi. En näe yhtään mihin mä laitan. Sano sitten jos menee nenään. Kato äitiä, älkä iskää. Kun sulla on kamera, hei, come on. No niin. Eihän vielä voi ymmärtää. Wow. Kamera on mielenkiintoinen ja kuvaa häntä. Kyllä hän ymmärtää. Hän ottaa asennonkin. Onko hänellä filmitähdin elkeet? Eikö hänellä on Mr. Finlandin elkeet? Mr. Sottapytty on kyllä lähempänä totuutta. Niin. Pessi 5 kuukautta ja 1 viikko. Loppu.